Moi ja tervetuloa messiin. Tänään me sukelletaan siihen, mikä oikeasti pyörittää meidän modernia maailmaa. Eli unohdetaan hetkeksi ne perinteiset mielikuvat tehtaista ja pankeista. Nykypäivän maailma nimittäin toimii ihan täysin uudenlaisella talousmoottorilla. Ja sen moottorin polttoaine, se on innovaatio. Mietitäänpä siis ihan hetki. Mikä se voima oikeasti on, joka mahdollistaa älypuhelimet meidän taskuissa, leffojen suoratoiston tai vaikkapa ne ihan uusimmat lääketieteen läpimurrot? No, se vastaus ei ehkä ole ihan se, mitä perinteisesti on totuttu ajattelemaan. Kyse ei nimittäin ole enää pelkästään rahasta tai isoista koneista, se oikea vastaus on innovaatiojärjestelmä. Ajattele asiaa näin. Talouden moottori on viimeisten vuosikymmenten aikana rakennettu käytännössä kokonaan uusiksi. Ja tässä katsauksessa me puretaan se moottori osiin ja katsotaan, mitä se on syönyt. Selvä homma. Lähdetään liikkeelle. Jotta me ymmärrettäisiin tätä nykyhetkeä, meidän on pakko katsoa vähän taaksepäin. On nimittäin olemassa ihan valtava ero sen vanhan teollisen talouden ja tämän uuden innovaatiotalouden välillä. Ja tämä kuva näyttää sen eron ihan täydellisesti. Katsotaan ensin vasemmalle. Siellä on se vanha teollinen moottori. Siinä arvo luotiin fyysisillä jutuilla, tehtailla, koneilla ja tosi isolla määrällä ihmistyötä. No, katsotaanpa sitten oikealle. Tässä on se uusi innovaatiomoottori. Tässä pelissä se kaikkein arvokkain omaisuus onkin aineetonta, siis tietoa, dataa, algoritmeja ja uusia ideoita. Tämä on se ihan perustavanlaatuinen muutos siinä, miten meidän yhteiskunta luo vaurautta nykyään. Miten ihmeessä me tultiin tähän pisteeseen näin nopeasti? Muutos on ollut ihan uskomaton. Ysärille julkinen internet räjähti tiedon jakamisen täysin uusiin sfääreihin. Sitten vuosituhannen vaihteessa IT-kupla poksahti, mutta sen tuhkasta nousivat tulevaisuuden jättiläiset kuten Google ja Amazon. Ja sitten vuonna 2007 iPhoneen julkaisu. Se ei tuonut vain älypuhelinta, vaan se loi ihan kokonaisen sovellustalouden kaikkien taskuun. Ja nyt 2020-luvulla me ollaan keskellä tekoälyn ja bioteknologian vallankumousta, joka vain kiihdyttää tätä tahtia koko ajan. Okei, nyt mennään tämän jutun ytimeen. Katsotaan, miten tämä uusi moottori ihan oikeasti toimii, mitkä sen osat on ja miten ne pelaa yhteen. Aloitetaan ihan perusteista. Innovaatiojärjestelmä on pohjimmiltaan verkosto. Se ei siis ole mikään yksittäinen yritys tai yksi nero keksiä autotallissaan, ei, vaan se on joukko erilaisia toimijoita ja pelisääntöjä, jotka yhdessä mahdollistavat uusien asioiden syntymisen ihan sieltä perustutkimuksesta valmiiseen tuotteeseen asti. No, ketä nämä moottorin osat sitten ovat? Aloitetaan ideatehtaista, eli yliopistoista ja tutkimuslaitoksista. Esimerkiksi Googlen hakualgoritmin perusta se luotiin Stanfordin yliopistossa. Sitten tulee startupit. Ne on vähän kuin ketteriä pikaveneitä. Ne nappaavat sen akateemisen idean ja kokeilevat tosi nopeasti, onko siinä potentiaalia. Kolmantena on suuryritykset, jotka ovat taas kuin valtamerilaivoja. Ne pystyvät ottamaan toimivan idean ja skaalaamaan sen maailmanlaajuiseksi. Ja lopuksi se usein unohdettu, mutta ihan kriittinen pelaaja, julkinen valta. Se ei ainoastaan luo pelisääntöjä, vaan se rahoittaa sitä perustutkimusta, josta kaikki saa alkunsa. Ilman Yhdysvaltain puolustusministeriön ARPANET-projektia meillä ei olisi internettiä, ja ilman julkisesti rahoitettua Human Genome Projectia nykyinen geenilääketiede olisi vuosikymmeniä jäljessä. Ja miten tämä tanssi sitten etenee? No, katsotaanpa idean matkaa. Vaihe 1, löytö. Kaikki alkaa tosi usein julkisesti rahoitetusta perustutkimuksesta jossain yliopistossa. Vaihe 2, hautominen. Joku rohkea porukka perustaa startupin ja yrittää muuttaa sen löydön ihan oikeaksi tuotteeksi. Sitten vaihe 3, kiihdytys. Pääomasijoittajat astuvat kuvaan ja antavat bensaa kasvuun. Ja lopuksi vaihe 4, skaalaus. Innovaation leviää markkinoille joko niin, että iso firma ostaa sen, tai sitten startup kasvaa itse jättiläiseksi. Ja ihan täydellinen esimerkki, mRNA-rokotteet. Ne perustuvat vuosikymmenten akateemiseen tutkimukseen. Sen jälkeen startupit, kuten BioNTech ja Moderna, kaupallistivat teknologian ja lopulta jättifirmat, kuten Pfizer, auttoivat massatuotannossa ja jakelussa. Juuri näin se innovaatiojärjestelmä toimii. Okei, me ollaan nyt nähty, miten tämä moottori on rakennettu ja miten se toimii. Mutta mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa sulle ja meille kaikille tulevaisuudessa? Siirrytäänpä loppupohdintaan. Tietojen käsittelytieteen pioneerin Alan Kayn ajatus on tänään ehkä osuvampi kuin koskaan aiemmin. Me emme ole enää vain passiivisia tulevaisuuden odottelijoita. Tämä innovaatiojärjestelmä antaa yhä useammalle meistä työkalut sen tulevaisuuden aktiiviseen muovaamiseen. Ja vauhti, se vain kiihtyy. Ja mikä tässä on kaikkein tärkeintä? Tämä moottori ei pyöri vain teknologian itsensä takia,
Ei, vaan tuo on työkalu, jolla me ratkotaan ihmiskunnan suurimpia haasteita. Me puhutaan tekoälystä, joka suunnittelee uusia materiaaleja tehokkaampiin akkuihin. Me puhutaan yksilöllisestä lääketieteestä, joka räätälöi hoidot just sun geeneille. Ja me puhutaan puhtaan energian innovaatioista, jotka ovat ainoa todellinen tie ulos ilmastokriisistä. Panokset ovat siis ihan tapissa. Jätänkin sut miettimään tätä. Tämä innovaatiomoottori on käynnissä ja se muuttaa maailmaa kiihtyvällä tahdilla. Se luo uusia mahdollisuuksia, uusia ammatteja ja ihan uusia tapoja